No niin. Ja pitkästä aikaa taas nurkkapajassa. Nyt alkaa kaurispukkijahti. Huomenna. Huhhuh, mä oon vähän sen väsynyt. Mä katsoin Eurovisionin laulukilpailuja. En kyllä kattanut, vaan nukahin. Sitten väsynyt sen verran, että piti ottaa päikkärit tuossa. Ja nyt mä oon ihan toisen asialla. Joo, meillä on käynyt siellä, vaan tuohon viereen, videon katkeen, niin siellä on käynyt kaksi pukkia. Iso pukki, keskikoinen pukki ja pikkupukki. Ja yhdellä on hirvittävän pitkät piikit, josta kaikki aina laittaa, että poistettava yksilö. Voi voi, kun tulee paha mieli nyt se poistettavan yksilö. Ajatelkaa pois semmonen tilanne, jos joskus sattunut tai sattuisi, että ihmisiä kohdata samalla tavalla kuin kaurispukka ja niin kuin ton sarvien perusteella. Että esimerkiksi jos joku, jollakin vaikka olisi joku ominaisuus ihmisellä, mikä pitäisi poistaa sen takia, eli lopettaa huonojen geenien takia. Niitä ei ole täällä kohta ketään. Herran Jumala, miten kamalaa, että annetaan kaikkien pukkien pukkia. Tuota, no joo, joo, kyllä sitä nyt voi tietenkin säästää, jos voi valita sen piikkipukki tai sitten kaurispukki, niin sillä voi sitten mennä. Mutta hei, se siitä. Me ei sanota eräkellarin naiset, mutta erämaan kutsun naiset yksiä kanssa, niin pääsee kontin seinälle. Tää pannaan nyt tuohon meidän telineeseen, niin saadaan sitä ampuma tuki. Se pukki on käynyt siellä nyt 2-3 päivänä, tai 2-3 päivän välein. Siinä voisi olla mahdollista, että se osuisi nyt huomenna aamulle. Sitten se meille tulee semmonen 1,5 viikon tauho, kun mä oon taas tuolla Turun suunnalla, mutta siellä itse asiassa voitaisiin mennä kans käymään kevätpukkijahdissa. Jos ei nyt ihan itse passittamalla, mutta mennään vähän salakuvaamaan, kun muut on. Se on hyvä idea. Markus tulee käymään, sillä on joku juttu, niin hetken päästä. Mä vaihan sillä välin tämän ruuvin tähän. Noin, pannaan se tuohon, että se ei varmaan mene hukkaan. Jaha, on katsottu vähän niinku Euroviisoja. Oh. Väsyttää vähän se. Sama juttu, olin päiväunilla. Joo. En muista milloin on nukkunut päivä, nyt nukuin. Huomenna mennään pukkijahtiin. Kyllä. Ei yhtään huvittaisi nyt vähän herätä 4 aikaa aamulla, mutta ei. On melkein pakko. Se oli nyt ollut, se oli eri pukki, mikä oli tänään kello 15. Niin oli. Kun se niin mikä oli. Aikaisemmin, tuo kävi ikä kertaa nyt. Niin kävi. Tai sitten se oli niitä, kun siinä ei vanhemmissa videoissa muista, niin, kun oli, oli, oli neljääkin, vai oliko vai kolmia. Niin. Joko 3 tai 4 kumminkin, niin se on varmaan joku niistä. Se on joku niistä. Mutta kyllä meidän pitää vielä vakavasti miettiä, että onko kumminkaan tuosi oikea paikka vai mennäänkö peltoja kierrelle. Niin. Vähän niin kuin niin sanottu tiedustelu. Mm. Tiedustelu kautta. Ja tietysti jos on, niin sitten hiivitä. Niin. Onko ihan oikeastikin, onko tuonne järkevä mennä? Mä kyllä melkein sanon, että se ei ole käynyt nyt aamulla 2 päivään. Nyt olisi huomenna, voi tänä aamuna se ei ollut. Se kävi viimeksi perjantaina. Niin, niin. Ei ole lauantai eikä sunnuntai aamuna ollut, vai torstaina kun se kävi. Niin. Ja nyt olisi suuri vaara. Niin, en tiedä. Tuolla mä vähän epäilen, että se on niin nuukasti siellä käynyt. No se on kyllä totta. Työkalut on hukas taas kaikki. Oliko sulla joku juttu mutta vai? Täällä on se. Onko nyt jo? Mistä on ollut puhetta, kun nyt mä rupean arvaamaan, mikä se on jo, kun se tuo asento on tollanen. Kato. Eiks tuukin vaan? Joku tärkeä asia. Oho! No tämä on hieno. Niin on. Onko tämä niinku tänne kontin seinälle? Niin. Kato, mihinkä sä haluat sen laittaa? Just niin, kato, laitoin tuohon tuo erämaa kutsun naisten tuo, niin onhan tää nyt pikkusen erilainen tulijainen kuin tuo. On sekin tuo hyvä tuo kuva, mutta vau! Onko sitä itse ampunut? On. Milloinkaan? Viime syksyn. Ja mulle maltat antaa tuon tänne. No se ei ollut niin suuri, että niin, niinku, antaa. Vielä niin tämähän on vaan täällä niinku näyttelyssä. Niin. Niinku lainas niin sanotusti. Niin. Joo. Vau. Onhan se siis, niinku sarvet on niinku siistit ja on symmetriset, mutta eihän se lopuksi ole mikään niinku. Tää tuo ei voi. Kyllä. Se pannaan johonkin tämmöiseen, varmaan johonkin tänne seinällä. Tää ottaa vaan kunnon ruuvi sitten. Joo. Näitä ruvetaan kato keräämään oikein, että niin. Koko kämppä täynnä, niin ettei sisään mahu. Kyllä. Joo, tämä intelee hyvää nyt. Joo. Silloin tämmöiset suurin piirtein sillä, mikä tänään kävi siellä. Joo, joku tämmöiset varmaan aika lailla. Mä justiin tuossa äsken paheksuin sitä poistamista, mutta ei puhuta sitä enempää, niin siitä väiteltiin jo eilen. Joo.
ei mennä poistamiseen. Avaut puukko mukana, se on hyvä olla. Iko. Joo. Huhhuh. Oliko meillä sitten muuta kuin aamulla lähdetään? Apaan 4 aikaa kello herättämään. Joo. Se saa luvan riittää. Joo. Liikenteeseen. Sehän on, jos se on siellä. Siellähän ei tarvitse olla varmaan kuin tunnin, jos se passiin menee. Mm. Se on tai 6:30-7. Mm. Se on tullut justiinsa sinä aikana aina. Mä olisin kyllä mieluummin mennyt muualle kiertämään. Jätetään auto siihen parkkiin ja käydään kävelemässä ne taustapellot sieltä, kun se ennemmin niin siellä. Ja... Mennään ajelemaan, on kerran saanut noin vahvasti monta kertaa, että olet se esille jo, että ajelemaan. Niin mä ajattelen. Ei mennäkään jahtiin, mennään ajelemaan. Niin. Jos sen... Olisi mukava hetken edes seurata, että se olisi nyt jollakin lailla säännöllistä. Kyllä tuo on sellaista, jos se 3-4 päivän väliin käy. Mm-hmm. Ehkä. Miten sinä käy huomenna? Tiedän. Kello 06:04 se tulee sinne huomenna. No, mutta kyllä se päästään vielä ottamaan sinne. Pääsee, joo. Ne voi olla, että ne tulee käymään sinne nyt vähän useammin niin kuin reviirillä sitten niin. Siinä. Kun siinä on tullut toinenkin katsoa samalle reviirille. Totta. Kyllähän me sitä piikkiä yritetään sitä nyt sitten poistaa. Hmm. Eikö niin? Joo. Joo. Tuo on kyllä mahtava. Sanoinko mä kiitos? En mä muista. En mäkään. Ei varmaan sanonut. Niin ettei sen varmaan sanonut. Meidän pitää kiitos. Sitten, kiitos. Niin, kiitos. Meidän pitää sitten kun me saadaan niin koittaa itse tehdä. Minkä niin joo. Operaatio se on tälläkin. Nuo vain tilattu tuolta laiskana. Laiskana miehenä. Kyllä, tämä pääsee nyt kunnia paikalle ja huomenna ammutaan sitten toinen sama muoto. Niin no, vähän isompi. Vähän isompi. Kiitos, tämä pannaan seinälle ja varmaan kumpikin menee syömään tahoillansa ja nukkumaan ja päästään aamulla 4 aikaa ylös. Ei muuta kuin peräkontille seuraavaksi. Huomenta. Kyllä taas niin virkeänä liikenteessä, että kello on pian 5 ja me lähdettiin tänne vähän tiedustelemaan ensiksi. Ei mentykään niin kuin luultiin, niin passittamaan, vaan tiedustelemaan. Kyllä. Katsoa nyt sitten jo aamuna, että oliko se virhe, että tulo. Niin, pian tulee hälytys tuonne. Missä mun puhelin? Arvaa, missä mun puhelin on. Onko kotona? Arvaapas kerran. Se on kotona. No, sulle tulee hälyt. No. Ei ole tullut vielä mitään? Ei ole. Hyvä, hyvä. Tällähän me sitten tiedetään. Oliko virhe vai ei, se selviää. Mutta lähdetään vielä katselemaan, että onko jossakin liikehdintää ja tehdään sitten päätöksiä vasta. Tiedustelureissu enemmänkin. Kyllä. Mitä? No siellähän se pukki nyt on sitten heti, kun ruvettiin katsomaan. Siellä meidän ruokinnalla. No, se saa olla siellä vielä. Etsitään jotakin muuta, niin... Se on tullut liian aikaisin. Niin, ei me oltaisi katsottu. Ei, me olisi keretty. Niin katsotaan, koska se oikeasti on niinku tullut. 6 aikaa vasta piti tulla. Se on tullut silloin, kun se tuli se eka hälytys. Tuos, nuo. Mutta siitä ei tiedä, että se on voinut tuossa jo vähän niinku käydä johonkin reunalla. Mutta miten se on niinku, silloin ollut? Tässä on tullut niinku 4:36. Niin, se on ollut niin aikaisin. Niin, ei olisi ollut niinku... Herättikin 4 aikaa vasta. Ei olisi onnistunut. No, joo, yksi ainakin. Nyt jatketaan tuonne päin. Hyvä juttu. No hyvä, että se ei tullut 6 aikaa. Ei. Ei ollut mitään. Ei mitään. Nämä se pellot. Oli kyllä uskomatonta. Nämä pellot oli ihan tyhjiä mitään näköistä eläintä. Mitenkään mä saan kiinni tämän taas tätä? Niin.
Virkistävää. Rusakko seisoo tuosta tällä koko ajan. Rusakko seisoo keskellä tietenkin. Ei ole rusakkojahdin aikana. Niin se vieläkään me tuossa aikahtaa. Nämä oli tyhjää täällä. Jännä, ettei nähty vielä edes naaraspukkejakaan. Niin mitä? No, otetaan seuraava paikka, missä lähdetään kiertämään. Siirrytään sinne. Tähän väliin pikkusen tiedustellaan taas, että minkäsmoisia paikkoja. Ei mulla löydetty mistään vielä minkäännäköisiä elukoita. Ei peuroja ole, ei hirviä. Rusakoita vaan. Rusakoita vaan, ei mitään. Eikä vieläkään? Eikä vieläkään. Nyt mennään katsomaan joku semmonen kävelyreitti taas, että joo. Saadaan tutkia vähän maastoa. Ei ollut silloin vielä siinä. Missä nuo neljä mäntyä on, niin siitä kohtaa meni mettä. Mikä siellä makaa tuolla? Rusakko. Onko tuokin rusakko vai mikä tuo? Kato pyssyllä, mikä tuolla on. Rusakko. Rusakko. Oi vitsi, ne missattiin. Tuli justiin peltoon, kun käveltiin, mutta ei se lähtenyt oikein niinku juoksiin pois, mutta kyllä se meidät näki. Kyllä se meidät näki. Hei, tästä on joku 500 metriä meidän ruokintapaikalla. Niin on. Tuolta pellon laidusta ei oo sen enempää. Voi helvetti. Sä justiin katteli tänne suuntaan, kun tuli peltoon. Sä oisit muuten nähnyt sen. Niin varmaan olis. Mutta ei se, kato, me oltiin keskellä tota peltoa käveltiin, niin se olisi, että no, heti maihin. Aivan ampumapaikka. No joo. Sitä on turha odottamaan tuota kaurista. Mm. Se ei tule tänne. Tai sitten tulee. No, yksi havainto tuli. En mä kato ehtinyt näkemään, että oliko se edes pukki. Joo. Mutta suuri vaara kuin yksin kulko, että... Niin, joo, yksin se oli. Mm-hmm. No joo. Jos toki kauris olisi tullut 2 minuuttia aikaisemmin, tai me 2 minuuttia myöhemmin. Me lähdettiin tuosta kävelemään tuon pellon yli seuraavaan kulmaan. Just samalla hetkellä hyppäs kauris peltoon. No, tällä kertaa oli tuuri kaurin puolella.
Ja minkä takia Maruksella ei ole asetta, on se, Maruksella on kiintiö täynnä. Ampunut talvella jo kauriinsa, niin sanotusti yksi kappale on kiintiössä. Ja minä en ole saanut, niin kuin olette huomannutkin, mulla on vielä sitten kiintiössä yksi ja saa olla pukkijahdissa. Markus on jo oppaana. Se kulkee ja juoksee tuolla aina 30 metriä edessä. Teeri havaittu. Oi miten pieni. Pidetä siihen. Taas vähän tiedustelua eri paikkoja ja sitten käydään ottamassa taas lenkki tuolta jostakin. Löydettiin naaraspukki. Eikö oo? Oo. Toinen havainto, joo, mutta se oli naaras. Se oli naaras. Mä jo onnea innokkaasti katsot, olisiko siinä ollut, mutta eipä nyt tähän muutenkaan olisi jääty, että kunhan nyt ohi ajettiin. Mennään seuraavaan paikkaan. Mennäänkö vasen vai oikea? Oikea. Vasen vai oikea vai suoraan? Ei mitään. Mun mielestä se on joku meltti. Miten se näyttää niin? Auris makaamassa. Kokeillaan miten lähelle päästään. Tuo on kyllä hirveen vasoja. Voi miten sööttäjä. Ei häiritä enempää. Ne on kato siinä piilossa. Emä on jossakin. Voi miten pieni. Nyt lähdetään muuten pois. Mennään pois ennen kuin emä tulee ja antaa meille äkki lähde. Nuoren kanssa kannattaa oikeesti olla sitten. Joo. Se, emä tulee, niin se ei ole tyytyväinen meidän kanssa. Hieno kohtaaminen, se oli tuokin. Mä että mitä siellä makaa, mutta ei ne ollut kaurita, ne oli hirven vasat. Kohta se emähirvi tulo ja mulla on kyllä joskus ollut sellaisenkin emähirven kanssa, niin sellainen tilanne päällä, että mä sanon, että ei ole kaukana, ettei ole paskat housuus. Sitten lähdetään viimeinen, puhutaan hiljempaa, ettei kauritse, viimeinen lenkki kiertämään tuonne pusikon, mennään tuon mettän läpi ja siellä on vähän peltoaukeita ja kiertetään. Josko nyt sattuisi meille? Istahdakko siihen? Mennään siihen. Mikäli ei saada kaudesta paluumatkalla, niin Markus istuu tuohon ilman housuja. Justiin lupas. Muurahaispesään. Tää ottaa oikein ensi kerralla tähän kiväärin tuo kantohihna, kun tää on vähän ikävä kantaa tätä tällä tavalla. Menee se näinkin. Nyt keskitymme jahtiin. Joku satana rusakka tuollakin taas seisoo. Rusakka, ei muuta. Laitaa tuonne pellon reunaan asti. Joo. Sitten tuo pelto jatkuu tuonne kauemmas, mutta siinä on nyppylämpää. Joo. Niin mennään siihen nyppylälle varovasti, että me nähdään siitä sitten tuo koko loppualue. Joo. Hyvä. Hyvä suunnitelma. Hyvän näköistä mettää on. Päästään tämän kumpereen yli, niin tuon kukkulon takana heti. Hasienda, eli loistavat kevätpukki pellot. Huomasitko, kun oli kauriin kaiveskella? Mitä? Kauriin kaiveskella.
kaskanut sammalla tuossa. Joo, niin oli. Aika tiheää mettä. Oh, tämä on hyvän näköistä. Täällä on varmasti ollut kauheat. Ei ketään. Eikä ton. Ei ollut ketään missään. No niin, kyllä melkein varma, että täältä jotakin löydät. Tällä kertaa ei löydetty. Se taitaa olla kuule tässä tää meidän reissu. Niin se varmaan on. Oli hienoa. Nähtiin me kaksi kaurista. Joo. Kaksi hirvenvasaa. Teeriä ihan jumalattomasti. Vaan 2-30. Rusakoita. Joo. Ei yhtään kaurispukkia. Hyvä. Mä lähden Turkkuseen tästä nyt. Mä tuun viikon päästä. Sitten uudet iskut. Joo. Mennään ruokinnalle sitten kyttäämään. Katsotaan, kuinka se kulkee. Ei, kun mennään vaan kyttäämään. Ei. Eri mieltä. Ei mennä kyttäämään ennen kuin ollaan varmoja. Niin. Kyllä. Vaikuttaa hyvältä. Nyt jäädään seuraamaan. Tiene kulkee ruokinnalla ja etsitään uusia paikkoja ja seuraavaan kertaan. Tämä oli hyvä tänne lämmittely. Lämmittely tähän touhuun. Kyllä. Mahtavaa. Kevätpukkijahdit jatkuu. Ei muuta kuin kotia kohti.